toista kylkeä venytetään. Hienoa. Ja sitten toista. Hienoa. Nyt osataan kaikki liikkeet. Siistä. Verrytelkää sieltä hetki muun peikon johdolla, niin minä laitan meille hiukan musiikkia. No niin! Kaikki valmiina! Ja toista lähtee! Kädet jumaan! Vasen jalka eteen! Jälet alas! Ja jalka painoleen! Kyykkyy! Ja toinen jalka jumaan! Hienoa! Ja ympäri! Kaikki rohkeasti mukaan! Toinen suunta! Ja venytellään! Ja toista kyljää kanssa! Hienoa! Ja alusta! Kädet ylös! Ja jalka eteen! Kädet alas! Ja jalka paikalleen! Ja kyykky! Ja tasapaino! Hienoa!